Nääs! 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 Ei kun nääs! Siellä on Mikko Alatalo. Siellä on Timo Jutila. Tarvitaanko siihen muuta? Jaahas. Mites mustamakkara? Tampereella ei ole. Tampereella ei ole. Nääs. Piste. Vattia Teppo! Kauniit naiset ja jokilaivat ja... Kato tätä toria, kukkia ja Tavallaan aika mainen kaupunki ja samaan hengenvetoon tätä sä et leikkaa. kahvia saa ja istuskella tässä, katsella ihmisiä ja höpöttää. Hyvä puoli on se, että tässä Naurajoki. Huono puoli on se, että se ympärillä on iso lauma. Iloisia ihmisiä. Niin, ja tiedätkö mikä muu? No. Tyhjä! Pennolinat Tampereelta. Hei Tampere, me ollaan haastettu teidän skabaa. Et mikä on Suomen myötätullisin paikkakunta? Ja sehän on todellakin Turku. Turku! Koska? Turku sijaitsee rannikolla ja te ette. Sen takia Turussa myötä tulee. No ei! Siellähän tulee. Se on... Pistäkää paremmat.